Väärän henkilön pidättäminen ei näytä hyvältä työsuoritusraportissa. Ei saatana, kun ois vaan joku jätskipuikko, minkä vois tunkea. Itse asiassa. Miksi pitää olla sininen? Mitä tää tapahtuu? Fuck you. Mä lupaan, että jos mä nyt saan tästä jotain parempaa kuin liila, jos mä saan punaisen, tai punaisen, tai keltaisen. Oh, that's so cute. Vittu, mulla on kova reenipäivä ollut. Mitä vittu sä huora rupeat huutaa mulle? Oh. Vitusti puita täällä! Mitä tapahtuu? Hyvää joulua, saatana! Ei vitun backstagella mä nyt pääsin. Täällä on joku kaasuvuoto. Hengitä tästä syönidia. Kiitos Jeesus. Somebody hunting on us. Do you like hunting?